14 tuli Nissan Skylinein kanssa Janne Nordlund. 13 Nissan Silvialla Jan-Mikael Höglund. 12 Mikko Aalto. 11 Mika Kivi. 10. Ja sitten Teuvo Hiettä ilman tätä vikamuutta virhettä, niin se oli erittäin hyvän näköinen. Hyvältä tullaan. Ei 35 osaa. Täällä meidän vierailevat tuomari Irlannista taputtaa käsiäänessä. Se oli hieno veto. Meillä tosiaan täällä tuomaritornissa tänään Pro Driftin tuomareista Peden